Moi. Olen Juri Haverinen Uimaliiton liittohallituksesta. Oletko koskaan miettinyt, mitä Uimaliiton liittohallituksessa tehdään? Seuraavaksi uidaan toi saari 2 kertaa ympäri. Sellainen 6 kilsaa. Ei tänne tuota laiskottelemaan. No ei me kyllä tota tehdä. Oletko sinä etsimämme uusi liittohallituksen jäsen? Se mitä tarvitaan, sitoutuminen, riittävä ajankäyttö, olet valmis tekemään ja ennen kaikkea edistämään suomalaista uintiurheilua. Minkä takia itse asetuin ehdolle? Vaikuttaminen, vastuunkanto. Tutustu uusiin ihmisiin. Lisätietoa viikolla 35 Uimaliiton eri kanavista. Myös seuratiedotteessa kerrotaan asiasta lisää. Oletko se sinä? Vedessä on virtaa!